Moro suipyvä. Tänä pelät on Hitman Absolution, koska vallat on 100 pelasi, niin se inspiroi vähän meikäläistä. Juurikin samainen mappi, ja minä haluan kokeilla, että pääsisikö tämän sneakisti, kun vallattomalla ainakin oli vähän onkelmia. Hetkinen, mitäs tässä... Spaceista. Muista snappeja. Hetkonen, mitäs täällä on porukkaa. Näyttää näitä hinttejä tuolla. Tuossa on yksi pirulainen justiin. Se pääsinkään mietosta ohi. Ei perkele, tuota pitänyt käyttää. Kokeillaanpa. Jos selvittäis, elää sinä tulee just sieltä. Hyvä, jää sinne. Minä menen vain tästä läpi. Yritän päästä vähän osumman vähillä tapoilla tämä. Älä tule just tänne! Vittu se menee... Meikäläisen vähäisillä tapoilla mennään kussa heti, jos sinä tuut siihen. Mene pois! Osus! Mikäs päivä se nyt on? Hetkonen. Eilen oli tiistai, nyt on keskiviikko, eli siis 4. päivä joulukuuta. Joulu lähestyy aika perus hidasta tahtia. Ja tällä hetkellä täällä niin ei ole kyllä kovin joulunen tunnelma, kun eilen, ei kun toissapäivänä tulleet lumet ovat alkaneet vähän ehkä sulaamaan, kun lämpötila nousi vähän korkeammalle. Taas ollaan plusson puolella tuo piha, onko mikäkin luistinrata, saatana. Älä minua kato! Saatana, just sieltä oli tulos. Näitä lakkeet. Mene. Hyvä. Pistää keikkaa, ohi menti. Täällä on tämä kaveri, joka vallotman mukaan etsii Lord of the Ringsin toista osaa. Tästä me mennään mukavasti ohi, täällä kato. Hyvä. Sähkötkö meni? Oi. Pitäisikö mennä tuon? Oltaisiko se mitään? Älä! Oh no. Knockout. Se jää tähän kaveri, sori. Älä tipu sinne. Oi vittu. Äkkiä mennään kaappiin. Kaappi on kiva paikka. Sitten meidän Mr. Hitman voi tulla kaapista ulos. Perkele Jannuksa, sä vähän yllätti meikäläisen. Tuo yksi kaveri näkkä ole kiinnostunut yhtään, että se kattelee vielä noita kirjoja tuolla. Nyt tuo koko satana tonne sali taas sen sijaan on perkele. Meikäläisen kimpussa. No, odotellaan, jos ne vaikka kyllästyisivät etsimään. Ainakin tänne tuli ylös porukka. Enkä nyt oikeasti pois. No niin, no hyvä, lopetitte vihdoinkin etsimisen. Vieläkö me sitten pois, kun sä oot just siinä satana portatte yläpäässä niinku tällä puolella vissi. Eikö, tutuutte tänne sitten. Moro. Tänne tulee vissi nyt koko satana suku. Kameramies, eikö siis vittu kirjamieskin satana. Miks te ootte täällä, menkää pois! Minä haluan vaan katsella kirjoja. Avataan se kaavio vaan. Hui. Jos vaikka pystyis tällä jotenkin sinne huitaisi jotakin sillä ovella, että kops, oh sori. Kestääköhän mun tulla tältä pois? Otetaan tätä riski. Hyvä kyykky. Älä katoo minua tuolla lailla. Ei saa kattoa tuolla lailla. Se ei ole kiva. Täällä on tämmönen rööri. No mennäänpä siitä läpi. Kun mä voin oikein, että palohallitin ilmoittaa, että parissa olisi lopussa. Mulla ei olisi nyt aikaa lähteä sitä vaihtamaan. Mä taisi päästä tuonne ylös. Mitenköhän me tuonne satana selviä? Kun minä haluaisin päästä tämän tällä puvulla justiinsa. Mitä tuolla oli? Oliko se joku port? Vai? Älä, mä eikö tuu takas nyt? Mä tuut justiinsa. No, yritämme toiselta puolelta sitten. Älä! Mitä täällä on? Täällä on portaat ja poliisi. Mikä täällä on? Mitä joku vitun vitriini. Miksi pois sieltä vitun portaatte pääsi? Nyt varmaan menee. Kyllä palohälytin ilmoittaa, että
Pariston lopussa, vaihda minut. Mutta ei nyt. Olisikohan täällä jotakin pääsyä ylös? On täällä portaat. Täällä ei ole poliisia sen päässä. Muutako tuolla? Ehkä mä tästä selviydy. Vittu, eikö mulla mitään mitä voisin nakata? Mulla on moro. Jaksat mun nakatun niin kauas. Hyi! Älkää kattoko minua. Tuoki tuosta käänty, moro! Apua, vapu, vapu, kapu, vapu, vapu, apuva! Nyt mulla ei morraa. Vittu, kaikki pyörii täällä, kun puolukat pillus elää. Voi vittujen kevät. Nyt tää kusi. No niin, tämä nyt ei mennyt ihan sneakiksi. Öp, öp. Menkää pois, menkää pois, menkää pois. Menkää pois, menkää pois, menkää pois. Älä tule, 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 mene pois. Mene, mene, älä, jää nyt siihen. Mitä me juoksutella? Näin. Juokse, juokse. Ei, mene läpi. Täällä oli kaappi jossain. Mennään kaappiin. Kaappi on hyvä. Äkkiä kaappi. Kaappissa on kiva olla. Perkele. Se oli niin hyvin suunniteltu, että me nakkaisin, että se yksi jätkä kääntyi, mutta vittu, satana koko helvetin huoli. Hei, mikä siellä oli, perkele? No vittu, moraa! Musta oli jättänyt moraa tänne. Koko! Eihän se on kiinnostu, vaikka me heiluttaa tätä ovea tässä. Menkää pois. Vittu pelkkiä. No on sille yks. Tämmönen valakoinen nuoli. Kaikki muut on oranssi. Saatimme vissiin pari osumaa perkele. No sielläkin niitä on. Moro jätkät. Taas on ihan vaan normaalilla, että sen takia täällä näkyy näitä apuja ja tommosia hinttejä tuolla. Älkää nyt ettikö minä, jättäkää mut rauhaa. Menkää pois. No ei vissi. Hätä et. Visible armat. Meillä on sitä morraa vittu. Ui vittu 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 vittu. Näkkää vaan pirun kauas noin jätket. Ei sä pysty tekemään kun... Näe, vittu. Et sä vissi voi ottaa mitään semmoista... Niinkö Splinter Cellin tyyppistä semmoista... Rollia satana, että se menisi vähän nopeammin tuosta. Mennä. Hyvä. Hyvä poika. Siis mä sen vale puvun, mutta kun mä en halua sitä. Haluan tehdä tämän puvun kanssa. Ui, saa siellä on joku. Nyt täällä on vittu kaikki perkeleen tuolla. Ei se mitään, kyllä me tästä vielä selviyttä. Pysykö jätkät siellä? En tiedä sitä... Mene! Hetkona, onko se joku ase? Meillä on... Toinen pisla. Tuo yksi chippailee tossa. Ja se on perkeleen taas se yksi siellä päässä satana kattoo just tänne. No niin, otetaan tämä jätkä niin käypii kääntymässä tässä. Lähtee tuonne, sitten me mennään. Se on meidän paikka. Pitäisikö meidän tiputtaa tuo? Tuossa on tommonen paska. Mitähän se tiputtaa? Tuon. Kö? Kyllä vissi. Tuota me ei kyllä halua tiputtaa. Tiputtaisiko nuo molemmat? Mä haluan tiputtaa niitä. Tuo yksi jätki just tulla kattoo vittu tänne päin. Vittu. Päästäisikö mä tästä? Tää on kyllä aika tiukilla. Oh, tässä oli tämmönen. Hehehe. Mene, mene. Jes. Selviytti. Ja... Tässä on yksi tappo vahingossa. Niinkö se oli?
mistä täs, niin tuolta. On täällä joku, ei vissi. Tästä näin. Sillä litistys pari, mutta eihän me sitä tehdä, kun me ollaan niin sneaky. Vaikka epäonnistuttiin jo. Poliitsia näkee minut. Silti se on vaan hiljaa tuossa katteli. No okei. Okay. Juokse vähän nopeammin oikeesti, sua ammutaan. Se on järkyttävän kun alla musiikki on paito voi. Paskaa tippuu niska. Teekö sä mulle tietä vai? Toki nyt ei kierrä vittu, mä oon oikeesti aivan järkyttävän kovaa mun paska. Mistä pääsee, mistä pääsee, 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 pääsee. En täältä ainakaan. No en täältäkään. Mene nyt vittu jostakin. No niin, nyt teki tilaa mulle. Hyvä. Face cover, noin. Tuli yksi hitti vaan. Mene, mene. Miksi mä juoksut mä jätkän oikeesti? Juokset kyykyssä. That's how you do it. No nyt se juoksu. Huti. Tun paskiasta. Ihan kun tulisi tänne päin, se pystyisi ampumaan uudestaan, mutta... Ei sinua kiinnostu. Tota noin... Mä en tiedä, pitäisikö me jatkaa. Tosiaan tuossa taisi olla kyllä aika lyhkäinen setti, mutta... Nytkin tulee aivan pimeät. Tosiaan niinkin, ettei sitä kannata ehkä vähän liikaa ruveta yrittämään tätä touhua. Oi! Täällä on kuitenkin muistaakseni aika... Tää on aika vittumainen kohta muistaakseni, jos mä yrittää vettää sneakisti, niin... Voisi tietenkin jättää se tähän, niin... Palataan huomenna tässä jotakin pelejä. Mie yritänyt tässä ennäs putken aikana, niin... Välttää niinkö tota pelien toistamista, että... Yritetään pelata mahdollisimman laajasti, ja sitten jotenkin niitä toivepelejä, mitä olette toivonut, niin... Niitäkin tuossa, kun saan asenneltua ja lattailtua, niin... Niin... Pelataan sitten niitäkin kanssa. Toki kauhupelejäkin tietenkin on luvassa. Varmaan sieltä PewDiePien listalta, minkä se teki. Ja joku pyysi, että hei, tsekkaa se lista, että pelaa jotakin ihan mitä niistä haluat. Niin, joo, siinä on ilmaisia pelejä kelpaa mulle. Mutta palataan kuitenkin huomenna taas Astialle ja se on moro.